Sotilaallisista urotöistään Suomessa Mannerheim-ristin ritariksi nimitettiin yhteensä 191 henkilöä. Tämä Marskin risti myönnettiin sellaisille sotilaille, jotka tekivät jotain sankarillista tai olivat muuten vain sotilaina onnistuneet jossain hienossa tai suuressa asiassa. Ilmavoimissa palvelleille sotilaille myönnettiin yhteensä 19 Marskin ristiä ja ensimmäisenä tämän ristin sai hävittäjälentäjä Oiva Tuominen. Ja tällä videolla perehdytään pintapuolisesti Oivan tarinaan. Ennen kuin me lähdetään tämän videon pariin, niin mä toivoisin, että sä voisit tilata tämän mun kanavan ja painaa peukun ylös, jotta saadaan tätä mun video levitettyä ja täten muutkin saavat kuulla korvinsa yhden suomalaisen sankarin tarinan. Mutta nyt mennäänpä asiaan. Tuleva Marskin ritari Oiva Emil Kalervo Tuominen syntyi 5. maaliskuuta vuonna 1908 Iitissä. Koulut hän suoritti Kouvolassa ja armeijan Oiva aloitti Utissa vuonna 1926 toimien siellä reservimekaanikkona. Oivalla oli ilmeisesti aika kovakin hinku päästä lentäjäksi, sillä hän haki moneen otteeseen ilmavoimien mekaanikkokouluun. Vuonna 1930 asiat loksahtivat paikoilleen, sillä Oiva aloitti mekaanikkokoulun ja tämän mekaanikkokoulun jälkeen hän lähti ilmavoimien aliupseeriohjaajakurssille. Tämän jälkeen hän oli komennuksilla lentoasema vitosessa ja lentolaivue 26. Hän yleni aina kersantiksi asti. ...1939 talvisota syttyi ja niinpä Oiva joutui tositoimiin hävittäjiensä kanssa. Kuten monet teistä varmasti tietävät, niin lähes koko talvisodan ajan lentokelit olivat todella surkeat. Tästä huolimatta Oiva teki onnistuneita sotalentoja ja hän sai talvisodan aikana 8 ilmavoittoa. Tämän talvisodan aikana Oiva lensi Fokkerilla ja sitten tämmöisellä Gloster Gladiator-koneella. Nämä talvisodassa Oivan saavuttamat 8 ilmavoittoa huomioitiin ylemmässä johtoportaassa. Olihan hän yksi eniten viholliskoneita pudottaneista sotilaista. Pian talvisodan päätyttyä Oiva ylennettiin vääpeliksi ja ihan jatkosodan ensimetreillä hänet ylennettiin lentomestariksi. Muutenkin tässä aivan jatkosodan alussa Oiva teki historiaa. Sodan toisella viikolla Joensuun ilmatilassa lensi Neuvostoliiton Tupolev SB-pommikoneita. Oiva oli maassa, kun hän kuuli näistä vihollisen pommikoneista, ja ilman minkäännäköisiä käskyjä, omatoimisesti, hän juoksi Fiatinsa luokse ja lähti vauhdilla yläilmoihin jahtaamaan vihollisen pommikoneita. Tässä Oivan ilmataistelukertomuksessa sanotaan, että Oiva taisteli viholliskoneiden kanssa noin kilometrin korkeudessa. Oiva alkoi ampua viholliskoneita. 2 viholliskonetta putosi Pyhäselkään, 1 Tuupovaaraan ja 4 Tohmajärvelle. Oiva otti itsekin osumaa, sillä hänen koneeseensa osui. 1 luoti meni polttoainetankista läpi ja 2 osui peräsimeen. Taistelun aikana hänellä oli muitakin ongelmia, sillä 2 hänen koneensa konekivääreistä lakkasi toimimasta heti kättelyssä. Vastoinkäymisistä huolimatta Oiva pudotti vanhalla Fiatillaan 4 vihollisen pommikonetta vain 20 minuutissa. Tällainen saavutus on kansainvälisestikin äärimmäisen kova ja mä ainakin veikkaan, että tästä uutisoitiin ihan kansainvälisestikin. Yksi juttu, mikä jäi vähän mietityttämään mua tuossa ilmataistelukertomuksessa on se, että jos Oivan lentokoneen polttoainetankin läpi meni kuti, niin luulisin, että silloin tapahtuisi joku räjähdys, mutta ei ilmeisesti tässä tilanteessa. Tästä Joensuun taistelusta ja muistakin erinomaisista onnistumisista johtuen Oivaa esitettiin Mannerheim-ristin ritariksi. Ylipäällikkö myönsi Marskin ristin Oivalle 18. elokuuta vuonna 1941. Hänestä tuli Mannerheim-ristin ritari numero 6. Nimityksessä kerrotaan, että Oiva Emil Kalervo Tuominen on saavuttanut erittäin menestyksekkäitä ilmavoittoja
kun hän on ampunut alas 18 viholliskonetta, ja näin Oivasta tuli ensimmäinen lentävä ritari. Mä mietin näitä juttuja, ja ilmeisesti Oivan nimityksessäkin oltiin huomioitu hänen talvisodan saavutukset, niin tosi usein näinä hetkinä tulee mietittyä Simo Häyhää, että vaikka noita marskiristejä ruvettiin jakamaan vasta jatkosodassa, niin eikö Simollekin olisi voinut jakaa yhden risti? Mutta ei siitä sen enempää. Suurimman osan tuosta jatkosodasta Oiva lensi tämmöisellä Fiat-lentokoneella, mutta sodan lopussa hän lensi myös tämmöisellä Messerschmitt Bf 109G-koneella. Hän saavutti hienoja voittoja pitkin jatkosotaa, mutta hänen lentokoneissaan oli tosi usein ongelmia, sekä näissä Fiatin koneissa, niin niissä oli tosi paljon varaosa-ongelmia, että varaosia ei saatu mistään. Mutta kuitenkin loppupeleissä, kun jatkosota päättyi, niin Oiva oli lentänyt noin 400 sotalentoa, ja näinä lentoina hän oli pudottanut 45-50 vihollisen konetta. Kuten monista muistakin suomalaisista hävittäjä-ässistä, niin Oivastakin sain sellaisen käsityksen, että hän oli tällainen kunnollinen herrasmies, josta kaikki pitivät. Oiva koki elämässään Joensuun seudulla muitakin hienoja hetkiä, kun tämän neljän koneen pudottamisen parissakymmenessä minuutissa. Suomen sotien jälkeen suomalaiset hävittäjä-ässät tekivät usein reissuja Joensuuhun, jossa he muistelivat menneitä. Hävittäjä-ässät kokoontuivat kapteeni Väinö Suhosen huvilalle saunomaan. Näihin saunailtoihin ei otettu ihan ketä vaan jantteria mukaan, sillä siellä saunoi vain ja ainoastaan Suomen mainekkaimmat hävittäjälentäjät. Saunan lauteelta saattoikin löytyä muun muassa Ilmari Juutilaista tai Hans Windiä. Noina saunailtoina sitten Suomen mainekkaimmat lentäjät istuivat iltaa ja miettivät menneitä ja tulevaa. On siinä varmasti ollut ikimuistoisia iltoja jätkillä. Ja on se varmasti ollut aika hienoa miettiä, että siellä on saunottu ja Suomen parhaat lentäjät on siinä rivissä. Joka tapauksessa sodan jälkeen Oiva erosi ilmavoimista vuonna 1945 ja tämän jälkeen hän elätti itsensä ansiolentäjänä sekä sitten taksikuskina. Tämän lisäksi hän näyttäytyi elokuvassa Radio tekee murron, jossa hän näytteli lentomestari Tuomista. Maamme sankarilentäjä menehtyi 67 vuoden iässä 28. tammikuuta vuonna 1976. Rauha hänen muistolleen. Sellainen oli ensimmäisen lentävän ritarin tarina. Mä en tiedä miksi, mutta tosi usein lukiessaan näiden hävittäjä-ässien tarinoita, niin mulle tulee jokaisesta henkilöstä sellainen kuva, että he ikään kuin olisivat vähän rennompia ja tämmösiä helposti lähestyttäviä, mukavia ihmisiä. Ilmasota on herrasmieslaji, ei taida olla mikään ihan turha sanonta. Mutta jätäpä kommentti alle, että mitä mieltä sä olit Oivan tarinasta. Mä lähden nyt menemään, eli me nähdään taas seuraavan tarinan parissa. Se on morjes!